Hienoa. Mitäs kukkuulle kuuluu? No kukkuulle kuuluu hyvää. Että nyt kun rajat on auennut, niin ollaan päästy tuonne asiakkaiden keskelle ja järjestää tapahtumia. Että meillä on nyt ollut paljon tapahtumia. Onko nyt tällä viikonloppuna 5. tapahtuma, niin tässä on ollut aikamoista hässäkkää. Niin, just näin. Mutta sehän on niinku hieno homma, että on vihdoin ja viimein. Niin. On. Me ollaan, voi sanoa, että kaikki meillä on hyvin iloisia tästä, että ollaan päästy ihmisten ilmoille ja asiakkaiden keskuuteen. Joo, kyllä. Joo. Mites niinku kansainvälistymispuolella, eikö meillä sielläkin on näitä tapahtumia tulossa? Joo. On. Meillä itse asiassa just ensi viikon maanantaina avautuu Norjaan ensimmäinen Osloon pop-up. Että sinne saadaan 8 viikoksi. Stenströmille saadaan tavaratalo. No niin, hienoa. Joo. On kiva nähdä sitten, että mikä vastaanotto on ja miten se lähtee liikenteeseen ja näin. Niin hieno homma. Mites nyt sitten, me ollaan nyt tässä 3,5 vuotta, eiks niin, tehty yhteistyötä ja on ollut kyllä ihan mahtava aika ja ihana tehdä teidän kanssa. Tosi niin kuin intohimolla ja energialla olette tehnyt näitä juttuja ja mietin just tätä, että mitä tavallaan niin kuin panostaa, kun lähdettiin tähän silloin mukaan, että mitä just mietittiin yhdessä, että mitä me voitaisiin tuoda niin kuin mukanamme ja mahdollistaa sitä niin kuin kasvua. Että tokihan sit siinä on paljon asioita varmasti, eikö niin, että mitä aiemminkin on puhuttu tästä hallitustyöstä ja osaamisesta ja kaiken näköisestä. Joo, siis mä näen, että panostaja on tuonut meidän yritykseen semmoista järjestelmällisyyttä ja suunnitelmallisuutta, että on tehty ne strategiat ja lähdetty toteuttamaan niitä, joka on tuonut meille semmoisen niin kuin selkeämmän rungon sitten tänne niin kuin arkeen, että mitä ollaan lähdetty tekemään. Ja just itse asiassa katsottiin sitä, mitä silloin aikoinaan tehtiin, niin se on aika hyvin toteutunut. Joo, kyllä. Kaikki ne toimenpiteet on niin kuin hyvin saatu tehtyä. Joo. Että se on ainakin yksi semmoinen iso asia, mitä me myöskin haluttiin silloin, kun lähdettiin yhteistyöhön. Joo, just näin. Ja toki on just sitä osaamisen kasvattamista ja semmoista tukea ja verkostoja, mitä on tullut sitten myöskin mukana. Joo, sehän on tärkeä nyt tietysti tavallaan tämä koko niin kuin strategia, kansainvälistyminen ja brändin rakentaminen ja kehittäminen, että on niin kuin sitä hyvää tukevaa osaamista sit, niin kuin teillekin. Että, kyllä. Että, niin ja sittenhän te olette osallistunut näihin meidän mentorointiohjelmiin ja esimiesvalmennuksiin ja tämänkin tyyppisiin. Että. Joo, ne on ollut tosi hyviä. Ja mun mentorisuuden jatkuu edelleen. Niin. Että sieltä on saanut sen pitkäaikaisen yhteyden löydettyä. Joo, se on just hienoa, että sitten tulee tavallaan se omakin verkosto niin kuin laajenee siinä sitten samalla. Että, kyllä, ja hän on antanut mulle omia verkostoja sitten myöskin meidän yrityksen hyödynnettäväksi. Joo, kyllä. Se on ollut tosi kiva. Joo, silloin aikanaan ikään kuin valitsitte panostajan kumppaniseksi niin, että kun te lähditte miettimään sitä, että miten tätä kasvua nyt tehdään ja brändiä rakennetaan ja oli ajatuksia just sit kansainvälistymisestä ja tehdä kansainvälisesti tunnettua brändiä, niin miten te panostajan tavallaan niin kuin kumppanina nyt ja niin kuin tämmöisenä sijoitusyhtiönä? No siis silloin just kun käytiin niitä keskusteluja aikoinaan, niin me nähtiin, että yksi hyvä asia siinä on se, että me ei olla sidottu mihinkään aikajaksoon, että ei tarvitse tavallaan ylimääräisiä paineita siihen arkeen. Ja sitten me tykättiin panostajan semmoista ihmisläheisestä suhtautumisesta. Ja sitten semmoista tietynlaista realismista, että ei niin kuin aseteta tavoitteita niin kuin tuonne 50 miljoonaan 2 vuodessa. Niin. Se oli ehkä taustalla se, että se oli meidän arvojen. Että te niin kuin ymmärsitte meidän arvot ja että me halutaan tehdä meidän arvojen mukaisesti myöskin sitä kasvua, niin se oli iso. Joo, toi on muuten tosi tärkeä, mitä olisit huomannut itsekin, että tavallaan se yhteinen, niin kuin jakaa se yhteisen arvomaailman, niin, koska sitten se tavallaan se homma niin kuin luistaa, kyllä, että se pohja on kunnossa. Kyllä. Ja sitä kautta on niin kuin helppo rakentaa sit sitä niin kuin yhteistarinaa ja niitä tavoitteita ja tekemistä. Että, kyllä. Että, joo, siis niin. se oli niin kuin ihan
ihan varmasti ehkä ykkönen oli se, että joo, jako sen arvomaailman. Joo. Tai ymmärsi sen, mitkä on kukkuun arvot. Joo. Ja niitä, niille ei, me ei haluta niille, niitä niinku rikkoa missään joo tilanteessa. Ei vaikka haettaisikin niinku nopeata joo kasvua. Joo. Niin joo aina halutaan tehdä arvojen mukaisesti. Joo, kyllä, kyllä. Joo, toi on kyllä just se kriittinen asia. Ja musta tuntuu, että tosi mahtavasti on niinku mennytkin just sen suhteen, että ei ole mitään, jos miettisi, että tulisi ristiriitoja tai erimielisyyksiä. Mm. Toki on eri mielipiteitä kyllä ollut, mutta niistä on pystytty sitten keskustelemaan. Ja kyllä näin, että ja se on hyväkin, niin, että on vähän eri joo näkökulmaa. Niin. Joo, joo, kyllä, kyllä. Ja sitähän me ollaan haettukin niin, siinä. Kyllä, kyllä, just näin. Joo. Mutta on mennyt kyllä siis munkin joo mielestä ihan tosi hyvin se yhteistyö joo, joo sujunut. No niin, kiva, ihanaa. Mitäs tulevaisuus sitten? Miltä se meillä nyt sitten näyttääpi? No ainakin ollaan hyvin innostuneita tulevaisuudesta, koska just päästään toteuttamaan nyt niitä, mitä me ollaan ehkä pari joo vuotta sitten jo olisi pitänyt tehdä. Joo, niin päästään jalkautumaan tonne meidän kohdemaihin joo ja just järjestää tapahtumia, että toivon mukaan ollaan ensi syksynä sitten Tallinnassa ja Tukholmassa pitämässä pop-upia. Mm, joo, se on just mahtava. Vähän tuo korona hidasti tässä näitä meidän alkuperäisiä ajatuksia, mutta joo, että, joo, se jalkautuminen oli vähän, joo, vähän vaivalloista joo etänä. Niin, just näin, mutta siinä mielessä kyllä niinku positiivinen vire nyt kyllä, eikö niin? Että, on, joo, on joo, on joo todellakin positiivinen joo vire, että nyt, ja koko tiimi on niinku innokas nyt lähteä taas tuonne maailmalle joo ja joo tekee joo töitä siellä, että joo. Kyllä, joo, mahtavan brändin kanssa, niin kyllä, joo, saanut joo hyvän vastaanotonkin kyllä tuolla. Niin kuin, joo, ja ollaan koronavuosinakin toki saatu näkyvyyttä rakennettua esimerkiksi joo Ruotsissa tosi paljon, joo, että joo et tehty tavallaan semmoista pohjatyötä, niin. Mutta se jalkautuminen on tosi tärkeä kuitenkin sitten niin tehdä, että kyllä, oikeasti joo pystyy niin kuin joo pääsee siellä niin kuin kunnon kasvulle. Niin, saa jalansijaa ja tavallaan se tunnettuus sitten niin kuin vahvistuu. Niin. Joo, kyllä, kyllä. Hyvä.